No niin, morjesta. Meikä on täällä siistimässä pihaa vähän. Täällä on tippunut lehtiä aika helvetisti tästä maahan. Ja mulla tuli mieleen, että mä voisin vastata jonkin teidän kysymykseen tänään. Eli tämmönen niin sanottu yksinkertainen Q&A-video. Eli niin kuin mä oon puhunut, että parhaasta kyssäristä saatat tehdä ja omia videoita, niin tänään mä ajattelin vastata Kasperin viestiin, missä hän on kysynyt, mistä löydät motivaation päiville, kun ei kiinnosta. Ja vastaus tähän kysymykseen on se, että mä en välttämättä löydä. Se, että sä luotat pelkästään sen motivaatioon, että sä meet kuntosalille, niin se on aika huono lähestymistapa sen kannalta, että kukaan meistä ei voi aina olla täysin motivoitunut. Kuka taas meistä voi aloittaa kuntokuuri, olla motivoitunut päivän, viikon, 2 viikkoa, 3 viikkoa, 3 kuukautta, mutta pysyykö se täysi motivaation palo alusta loppuun asti, etenkin sitten kun meillä rupeaa tulemaan vähän fyysistä ja henkistä niin väsymystäkin sitten, koska sitä tulee pakostikin syntymään. Etenkin jos me mennään ihan täysillä niin talla pohjissa koko ajan ajetaan, niin se on ihan sanomattakin selvä, että jossain kohtaa se raja tulee vastaan. Ja tässä kohtaa mä haluaisin heti sanoa, että jos haluat pitää sen motivaation parempana, niin kannattaa keskittyä enemmän siihen treenilaatuun kuin määrään. Kun sä treenaat harvemmin, niin lähtökohtaisesti sulla on enemmän niin kuin aikaa palautua siitä harjoittelusta, ei pelkästään fyysisesti, vaan myöskin mentaalisesti. Ja se ei tarkoita sitä, että te voitte mennä kuntosalille ja treenata hauiksi helvetin kovaa tänään 15 miljoonaa sarjaa, ja sitten seuraavan päivänä teette reisille saman homman 15 miljoonaa sarjaa siellä salilla. Ja yhtäkkiä maagisesti sinä päivänä, kun te treenatte teidän jalkoja, niin yhtäkkiä teidän hauiksi voisi sinä päivänä palautua, koska meidän kehon täytyy myös systemaattisesti palautua, eikä pelkästään meidän keho, vaan meidän pitää miettiä myöskin meidän mieltä. Jos me treenataan harvemmin, niin meillä tulee enemmän semmoinen palo, että me oikeasti halutaan mennä sinne kuntosalille. Eli älkää treenatko liian usein, te ette luultavimmin saa siellä yhtään sen parempia tuloksia, jossain tapauksessa te voitte saada jopa huonompia tuloksia, niin kuin meikäläinen. Hyvä. Mitäs sitten, kun meillä ei ole sitä motivaatiota? Toi ehkä oli semmoinen vinkki, miten me saadaan sitä motivaatiota sitten ehkä säästettyä sitten niille tärkeille päiville, että me käydään vaikka muutama kerta viikossa vaan salilla, me voidaan treenata intensiivisesti, niin on sitten se, että siihen motivaatioon ei todellakaan kannata luottaa. Ihan samalla tavalla, että ei kannata luottaa siihen, että ootteko te motivoituneita joka aamu pesemään hampaat ja joka ilta pesemään ne hampaat, niin kannattaa pestä joka tapauksessa ihan teidän suuhygieniaa ja hampaiden hyvinvoinnin kannalta. Niin samalla tavalla teidän pitää huolta myös siitä, että pidätte teidän lihaksen niin poinkipitoalan kasvusta tai ylläpidosta tai ainakin vähintäänkin perusvoimatasoista huolta, etenkin ikääntyessä. Meikäkin on 35 vuotta jo tai vasta, miten se haluaa ikinä ajatellakaan. Ja nämä on sellaisia asioita, että mä haluan itsekin miettiä, että mä haluan ylläpitää sitä lihasmassaa. Ja ehkä sen absoluuttinen maksimoiminen ei ole ehkä siinä ykkösosassa, mutta sen ylläpitäminen. Ja totta kai mä haluan itse nähdä, jos mä teen jotain asiaa, niin mä tuun paremmaksi siinä, niin totta kai mä pyrin tekemään jotain asioita paremmin ja tulemaan siinä paremmaksi. Mutta ei sitten sen niin sanotun terveyden kustannuksilla ehkä enää tässä kohtaa, eli en mitään hirveitä läskihimopulkkeja vedä enää. Ja heti kun vatsa rupeaa näyttää siltä, niin kuin tällä hetkellä ollaan pienellä minikutilla tässä vassikauden ohella, eli enää ei ole päästä enää oikeastaan ikinä vatsaa hirveästi karkkaamaan, koska siitä tulee niin paljon terveyshaittoja siitä. Mutta takaisin videon aiheeseen. Elikkä älkää treenatko liian usein, treenatko mieluummin harvemmin ja intensiivisemmin, koska se treeni-intensiteetti on muutenkin se, mikä on se tärkein ajaja siinä adaptaatiossa, me antaa meidän keholle riittävän käskyn sitten kasvaa ja vahvistua. Älkää luottako motivaatioon, menkää salille joko tapauksessa. Monesti on huomannut se, että niinä päivinä, kun ei ole kiinnostunut mennä salille, niin mä oon mennyt sinne joko tapauksessa. Tehnyt lämmittelysarjaa ja yhtäkkiä on ollut yksi parhaista treenistä. Joskus se on vaan sillä tavalla, että sä menet sinne salille, sitten ei tuu vittu yhtään mitään, kaikki painaa paljon, mä lähden himaan. Mä menen seuraavan päivänä uudestaan sitten, jos tuntuu siltä. Jos ei tunnu, niin ottaa muutama lepopäivä lisää siinä, ei se ole niin vakavaa. Ja jos te vaan menette säännöllisesti uudestaan sinne salille, ettekä lopeta siinä kohtaa kokonaan käymistä, niin voi olla, että sitten on pelkästään hyötyä sitä ylimääräistä vapaa-ajasta. Hyvä. Sitten muutamia lisäkiksejä, miten mä oon saanut pidettyä huolen siitä, että mä oon mennyt sinne salille, mä oon saanut sen salitreenin pidettyä hyvänä. Kuten monet teistä ihmisistä, mä veikkaan, että suuri osa, joka käy kuntosalilla, niin käytätte jossain määrin myös kofeiinia. Te nautitte kahvia ennen treeniä tai pre-workoutteja ennen treenejä. Ja sitten että saatte muutenkin nauttia sitä kahvia, niin mä sanoisin, että jos te treenaatte useamman kerran viikossa, jos te treenaatte vaikka 4-5 kertaa viikossa, se, että te vedätte sen pre-workoutin tai kahviin ennen sitä treeniä, niin joo, te saatte siltä ehkä niitä vieroitusoireita pois, koska te olette koukussa sen kofeiiniin, mutta te ette saa siitä enää sitä boostia siihen treeniin. Ja näin ollen, niin mitä mä oon tehnyt monesti, ja tälläkin hetkellä teen, etenkin nyt, kun mä treenaan vaan joko 4. päivä,
niin mä juon yhden kupin kahvia ennen treeniä ja se on oikeastaan ainoa aika, milloin mä nautin kofeiinia. Tää on semmonen määrä, kun mä nautin vaan joka neljäs päivästä kahvia, mä huomaan sen selvästi, se piristää mua, mut tulee hyvä, voimakas ja lähtövalmis olo ja ei oo niin sanotusti motivaatiosta pulaa, koska se boostaa meidän dopamiinitasoja ja näin poispäin. Niin että sä, että ette vedä sitä kahvia pitkin päivää, vaan säästätte se ennen treeniä, jos te treenaatte useamman kerran viikossa, no sitten ei välttämättä kannata käyttää joka treeniä ennen, mutta koska mä treenaan vaan joka neljäs päivä, mä oon henkisesti ja fyysisesti todella palautunut jo sen treeniin ja mun toleranssi sen kofeiini on matala, kun mä nautin sen yhden lasin kahvia siitä, niin mä oon aina valmis lähteä sinne treenaamaan. Toki sitten tässä on muitakin asioita, mitkä auttaa teitä niin kuin pysymään säännöllisenä, että jos teillä on yleisesti hyvinvoiva ja energinen olo, niin on paljon helpompi lähteä sinne kuntosalille kuin sitten väsyneenä. Mä tiedän itse silloin, kun mä asuin tuolla Espanjassa, kun mun terveys romahti. Mä olin kroonisesti väsynyt aamusta iltaan, mulla oli kaikki paikat kipeinä, lihakset kipeinä. Ja jos mä kävin treenaamassa, mä olin useamman päivän todella jumissa. Ja siitäkin huolimatta mä kävin monta kertaa päivässä kävelyllä. Ja sitten kävin treenaamassa ja pyrin pitämään ruokavalion hyvänä, koska mä ajattelin se asia sillä, että mä en luovuta tässä kohtaa, että vaikka kroppa sanoi itsensä irti ja hormonit oli pohjemudissa, niin mä otan omasta terveydestä kiinni ja mä korjaan sen mun insuliiniherkkyyden sieltä ja korjaan mun androgeenitasot. Ja näin ollen sitten, kun tuli sitä energiaa, niin yhtäkkiä se ei mennytkään siihen, että mun piti mennä treenaamaan, vaan mä pääsin treenaamaan. Varsinkin sitten, kun niitä tuloksia rupesi uudestaan taas sitten tulemaan, kun siinä jossain kohtaa meni sillä tavalla, että mun paino tippui, koska mun piti tiputtaa lääkärin käskyltä painoa. Paino tippui, vatsa kasvoi, paino tippui lisää, vatsa kasvoi lisää, kun hormonit oli ihan päin helvettiä. Eli sekin, että mikä motivoi mitä menemään sinne kuntosalille, on ne tulokset. Et kyllä mä oon itsekin huomannut se, että silloin kun mä oon esimerkiksi dietillä, ja silloin kun rupeaa lihaserottavuus paranemaan, niin mä rupean automaattisesti treenaamaan vähän kovempaa. Vaikka niin, periaatteessa silloin dietin aikana keskitytään lähinnä vaan ylläpitämään sitä lihasmassaa yleensä. Ja sitten massakaudella, sitten kun me ollaan vähän niin kuin luonnostaan vähän vahvempia, kun me saadaan enemmän energiaa meidän käyttöön, me pystyy palautumaan paremmin, meillä on paremmin täytyy glykogeenivarastot ja kaikki kulkee normaalisti paremmin, niin mä jotenkin treenaan paremmin kuitenkin dietillä, kun mua motivoi se, kun rupeaa olemaan paremmassa kunnossa, kun rupeaa kiristymään, koska niin, nämä on vähän kaikille henkilökohtaisia, mutta tulokset motivoi. Älä litki kahvia joka päivä koko aika. Älä treenaa liian usein. Keskity mieluummin sen treeni-intensiteettiin kuin määrään. Ja luo sitä hyvä tapa itsellesi. Jos sulla on maanantaina penkkipäivä, niin maanantaina penkataan ja näin poispäin. Siinä oli oikeastaan muutama vinkki, mitä mulla tuli mieleen, että mitä mä voisin tehdä ja mitä te voisitte tehdä. Pitääkseni huolen siitä, että teidän ei tarvitse pelkästään puhtaasti luottaa aina sen motivaation tai että teillä on maailman motivoituneen päivä, kun te treenaatte. Koska pitkässä juoksussa kukaan ei ole reilu 300 päivää vuodessa motivoitunut. Ja sitten siihen, että jengi on silleen, että ei vittu, mitä hemmettiä mä teen sitten niin jos mä rupean vähentämään treenejä ja treenaamaan mieluummin kovempaa kuin sitten niin useammin ja sitä kautta paikkaamaan sitä treeni-intensiteettiä tai treenilaatua, miten sä haluat sen ikinä ajatellakaan. No tehkö jotain fiksua, niin kuin mä oon täällä haravaamassa näitä lehtiä. Että entinen meikäläinen hän olisi sitä noin keksinyt syitä sitten tänäänkin tehdä jotain treenihommia, niin kuin mä teenkin, mutta ne on kehonhuoltoa, kuminauhanjumppaa ja tämmöistä, mitä mä lasken treeniksi vaan harjoitteluksi. Ja niitä mä teen sen takia, että mulla pysyy nivelet kunnossa ja ryhti kunnossa. Nytkin heti kun sanoin, niin pitää miettiä, että seistää suorassa, mutta nämä on tämmöisiä pieniä self-improvementteja. No ei millään tavalla niin kuin rasita mua niin sanotusti mentaalisesti, syö mun voimavaroja ja palautumiskapasiteettia harjoittelusta. Ja tämäkin on pelkästään palauttavaa harjoittelua, kun mä näitä lehtiä tässä siivoon. Mutta anyway, tämä meni jo vähän liian pitkäksi monologiseksi ranttaamiseksi. Toivottavasti tämä vastasi sun kysymyksiin. Jos teillä jää jotain kysymyksiä treeniin, harjoitteluun, ruokavalioon tai johonkin muun liittyen, niin kirjoittakaa ihmiset tuohon alas ja mä saatan tehdä niistä tämmöisen videon, missä mä vastaan siihen. Ja jos jengi tykkää näistä. Se nähdään varmaan pian. Kiitos.